että kyllähän sen saa, jos tarkoituksena on saada pääsekaisin, se onnistuu tietenkin ihan millä tahansa, mutta olut ei todellakaan mikään pelkkä kännäysjuoma, että olut voi olla ihan hyvä seurastelujuoma tai ruokajuoma myöskin. Miten susta tuli oluen ystävä? Oluen ystävä tuli osittain Juomalla. kyllä juomalla, mutta sitten hyvän oluen ystävä tuli myöskin pikkuhiljaa, että löytämällä ensin yhden hyvän oluen ja siitä sitten hakemalla, että löytyykö muitakin oikeasti hyviä oluita, jotka ei ole ihan vaan sitä peruspulkkikamaa, ja kyllähän niitä sitten löytyy ja edelleen jatkuvasti löytyy uusia. Voiko olutta juoda missä tahansa tilanteessa? Yleistäen mielestäni kyllä, että ei tietenkään tilanteessa, missä ei muitakaan alkoholijuomia tulisi juotua, mutta kyllä aivan kaikessa tilanteessa, missä jotain muuta alkoholijuomaa on juomana tarjolla, niin mielestäni olut sopii niihinkin tilaisuuksiin aivan hyvin. Eli löytyy sellaista olutta, mitä voi hyvällä omalla tunnolla aamullakin juoda? No kyllä, mikäli päivänsä haluaa alkoholilla aloittaa, mikä ei välttämättä ole kuitenkaan mikään paras mahdollinen ajatus, mutta kyllä niitä löytyy. Mikä on sun lempiolut? Tuo on hyvin vaikea, koska jokaisessa olut-kategoriassa löytyy oma lempiolut, mutta ehdoton lempiolueeni on englantilaisen Harveston Panimon Oladub 30, mikä on hyvin vahvaa stouttia kypsetetty 30-vuotiaassa Highland Parkin viskitynnyrissä. Äkkiseltä voisi kuvitella, että lähikaupan hyllyltä ei tuota olutta löydy, mutta Jyväskylässä on muutamiakin paikkoja, joissa voi nauttia erikoisempia oluita. Mitä paikkoja sinä suosit? Henkilökohtaisesti suosin Vihreä Haltijatarta, koska siellä on Jyväskylän laajin olutvalikoima, mutta mikäli haluaa samalla syödä jotain, niin Old Bricks Inn tai Gastropub Jalo ovat myös erittäin hyviä paikkoja. Myöskin Sohvin ruuat ovat erittäin hyviä ja sopivat oluen kanssa erittäin hyvin. Kun viiniä juodaan hienosti, niin sitä haistellaan ja pyöritellään lasissa, niin miten olutta oikeaoppisesti pitäisi juoda? No, en tiedä, kuuluuko viiniäkään oikeaoppisesti juoda haistellen ja maistellen, että kyllä hyvästä oluesta saa aivan samalla tavalla lasissa pyörittelemässä ja haistelemalla ja maistelemalla irti, mutta kyllä hyvä olut on sellainen, mitä pystyy myöskin ihan vain juomaan, että sitä ei tarvitse alkaa hivistelemään. Itse olen ehkä sellainen oluen juoja, joka pitää jo karhua tummana oluena ja ostaa sen mäyräkoiran ja juo siitä muutaman saunan jälkeen. Niin miten tällainen perustallaaja voi löytää oluen hienoudet? Tähän täytyy ihan sanoa, että kokeilemalla. Juomalla ja uskaltamalla kokeilla, että katsoo kaupasta jonkun erikoisoluen, eikä sitten pidä säikähtää sitä hintaa, että joku erikoisempi olut saattaa maksaa jopa 4 euroa pullossa, kun jos esimerkiksi vertaa ravintolahintoihin, niin tuoppi 4 eurolla on jo halpaa ja kuitenkin sitä kotona voi juoda ihan valitsemassaan seurassa. Nyt ollaan mukavien asioiden äärellä, joten jatketaan Sampon kanssa tuossa noin varttia vaille lisää aiheesta olut. Jyväskylän olutkulttuuriseura pyrkii edistämään keski-eurooppalaista olutkulttuuria ja traditiota. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Paras mies vastaamaan on täällä, eli puheenjohtaja Sampo J. Välimaa. Käytännössä juuri sitä, mitä tuossa aikaisemmin melkein kysyitkin, eli olutta voisi juoda melkein missä tahansa tilanteessa, että sitä ei tarvitsisi varata vain saunakaljaksi tai sitten viikonlopun kännäysjuomaksi, vaan olutta voisi juoda ihan ravintoloissa ruokajuomana. Ja sitä ei pitäisi myöskään halveksua sillä tavalla, että jos mennään yhdelle oluelle töiden jälkeen, että se on sitten vain tekosyy sille, että aletaan ryyppäämään keskellä viikkoa, vaan ihan oikeasti voidaan mennä rentoutumaan yhdelle hyvälle oluelle ja purkamaan päivän paineita. Ja nyt tulevana lauantaina helmikuun 13. päivä on merkitty tällaiselle tapahtumalle ja paikkana Old Bricks Inn. Kerro vähän, että mitä siellä tapahtuu. Tapahtuman olutkulttuuri-ilta, missä keskustelemme oluista, pidämme pari lyhyttä puheenvuoroa ja ihan yritämme saada ihmisiä tutustumaan uusiin ja hyviin oluisiin. Miten olutkulttuuriseuran jäseneksi pääsee? Olutkulttuuriseuran jäseneksi pääsee täyttämällä jäsenhakemuksen, joita löytyy
ravintoloista ympäri Jyväskylää, esimerkiksi Old Brixinistä ja Vihreästä haltiattarista, tai tulostamalla nettisivulla olevan hakemuksen ja toimittamalla sen edellä mainittuihin ravintoloihin tai seuran toimistoon tai puheenjohtajalle. Eli esimerkiksi tuolla Olutkulttuuri-illassa pystyy jäseniksi liittymään, mikäli kiinnostusta on. 50 jäsentä on jo mukana ja 100 ihmistä Facebook-ryhmässä. Saako kenkää jollakin tapaa? Jos yllätetään vaikka halvan Lapinkullan äärellä puistosta, niin tuleeko silloin sanktiota? Silloin ei tule sanktiota, mutta seurasta voi kyllä pahimmassa tapauksessa saada kenkää, mikäli käyttäytyy sopimattomasti. Eli jos rellestää kaupungilla keskellä yötä seuran nimeä huutain, niin se on aika hyvä peruste jo sitten vakavalle nuhtelulle tai erottamiselle. Lauantaina Old Bricks Innissä oluen ystävät kokoontuu. Minkälaisia ihmisiä toivot paikalle? Toivon paikalle kaikkia, jotka ovat oluesta kiinnostuneempia myös muuna kuin kännäisjuomana. Näin Sampo J. Välimaa, eli Jyväskylän olutkulttuuriseuran puheenjohtaja.